Siellä on vittu, siinä on niitä vittu vaan kuinka monta jatkaa revissä nyt. Noin, vasemman heti, noin, noin, spokka sitten, vittu flusha. Vittu sä oot, se on ihan hukas, ei tiedä mistä sitä on. Siin kivel, siin kivel, onks se siin kivel? Oli vittu, se oli ihan paikalla siin vaan, että katsoit. Siellä on joku kamo-vehjä. Oh shit, nyt lähti nyt. Ammu jalkoja. Näkyy siellä. Se ei osu, sun noobi. Millä se ammutaan? Pistoolilla, koltilla. Siellä on hetki, ota se mönkiä ja aina päälle. Ei se tule, se on niin näissä. Tai sitten se tulee. Tai sitten se ei tule. Sitten pääsi luuttaa tälle asetta nyt, että jää päin. On muuten jolo jäbää, vittu on kuin 40 HP. Oi oi, se ammutaan niinku... Tisee! Tässä takana! Syttää! Sille ei vittu ole kauhean varaa.